Hello! Laittelin tässä tuotteet uusiin hengareihin ja halusin sitten laittaa teille viestiä, että mitä kaikkea mulla täällä nyt on. Mä käyn tällain panoraamaisesti zoomailen läpi tuoterekit. Siinä on topatut liivit. Tuossa on muutama uikkari, kofrada, sitten on imetysliivejä. Ja tuolla on lisää mallikokoja Ulla-sarjan illasta. Takaseinältä löytyy Kristinen yöppäriä, muita yöppäreitä. Tuossa päällimmäisenä on Megan-sarjan bodilinereita. Sitten on paitoja. Ja Susannen lyhythihainen ja pitsillinen Susannen pitkähihainen. Pari Donnan toppia. Tästä löytyy sitten pikkarimallit. Kokosin ne tämmöisiin kokonaisuuksiin. Tässä on midihousut. Estelle, anteeksi, tuossa on myös Briannan taihousu välissä, mutta muut on Estelle. Ja sitten on tässä alhaalla Valerie ja Alyssa. Ja Alyssasta puuttuu toi turkoosiväri tästä midihousurekin puolelta. Ja sitten on bokseri kokoelma. Ei tää ei ole helppoa yhdelläkään näemmä. Täällä ylhäällä on Estelle ja kahta väriä. Briannan bokseri, Valerien bokseri, jossa on ihan pitsinen takaosa. Ja sitten alla on Alyssan bokseri. Ja siitä on noin kumpikin väri. Sitten jatkuu. Tässä on miesten bokseriosasto. Väri kimara. Ihan kaikkia näitä värejä ei enää ole saatavissa. Eli jos näet semmoisen värin, mikä erityisesti sua kiehtoo, niin kysäisi. Esimerkiksi tätä ensimmäistä ei ole enää muuta kuin mulla. Ja sitten nämä sukkabokserit on myös semmoiset, mitä on vaan mulla. Ja tässä on sitten Ulla-malliston uima-asuosasto. Ja päällimmäisenä on tässä topattu bikiniliivi. Ja saman sarjan housu. Ja sitten löytyy tätä väriä, jota ei enää muistaakseni ole saatavilla muuta kuin mulla nämä kappaleet ja samoin tämä. Ja sitten vielä tämä yksi uikkari on. Itse asiassa nämä kolme uikkaria on semmoisia, mitä on saatavissa vain noin värit. Ja sitten jatkuu koko uikkarilla, joka on täysin tilattavissa. Ja sitten pitkis osasto. Siinä aletaan poikien bokseri pitkiksellä ja sitten on kolme kappaletta naisten versioita ja tuolta löytyy poikien juttuja lisää. Ja viimeisenä tässä on sitten miesten tää Barbados-setti, bokseri ja paita. Ja sitten kolme miesten pitkä hihasta paitaa. Sitten on tää muotoilutuoteosasto ja lahkeelliset housut. Ensimmäisenä tää aivan uuden uutukainen Megan. Eikö se ole hieno? Amy-sarjan. Tää on viimeinen kappale. Megan on korvannut sen. Jos tykkää tästä Amy-sarjasta, niin se olisi tässä koossa 4-6 paikalla. Sitten löytyy korkeita boksereita, korkeita muotoiluhousuja, Lorena-sarjaa, kahdet tämmöiset pitkälahkeiset alushousut, missä on toi pitsi tuolla puntissa. Ja sitten on muutama tämmöinen korkea muotoiluhousu ja alushameita pari kappaletta.
Siinä oli nämä osiot käytynä. Täällä on Maxima-sarjaa, korsetti, body. Ja sitten Adelen muotoilutoppeja pari kappaletta. Jaran bodylineria. Ihana alusasu. Sitä on myös mustana tossa. Jousi body. Alisen toppi kupilla. Ja Karlan sininen. Tää on semmonen väri, että tätä ei enää saa tilattua, mutta muita väriä. Siitä on varmaan 5 tällä hetkellä myynnissä. Violan body. Ja sitten viimeisenä on tuolla Cleopatra toppeja. Siinä on sitten Multiplussa osasto. Niitäkin on tässä useampia paikalla. Donna-osasto on. Tässä on tarvitse lisää valoa, hyvänen aika, kansalaiset. Riittääkös toi? Mistä suunnasta se näkyy? Siinä on donnat. Ja siinä on ne multiplussat. Ja Ullat on päässyt uusiin hengareihin. Ne tunnistaa nyt sitten siitä, että ne on tässä harmaassa hengarissa. Ja nyt kun mä sain Meganesta uusia malleja, tässä on siis aivan uskomattoman ihana tää kupin yläreunan pehmeys. Tää on aivan, ei pysty sanoin kuvailemaan. Tässä on siis tää toppaamaton myös. Ja sitten topattuna, tää on siis just pakastautettu vähän vielä oikeinematta. Niin tässä on se. Tästäkin on paikalla varmaan 6 koko ajan, että pääsee sovittamaan. Ja sieltä sitten Alicea, Karlaa, Josia, Maxima sun muita. Löytyy parikymmentä äkkiseltään. Nellyä. Valkoinen loistaa tuossa mahtavasti, mutta lisäksi on myös sinistä. Kukas siellä on hypännyt? Emilia on kaivannut vähän huomiota. Emilia löytyy monta eri väriä. Ja sitten ihan tuolla takimmaisena on Saagan saumaton liivi ja Sintin saumaton liivi. Ylhäällä on sitten Adele. Tietysti oikeasti on vaikea sanoa kaikki oikein kerralla. Alyssa, josta löytyy 2 eri väriä, jotka on nämä. Sitten Estelle on tässä ja toinen väri Estellestä on tuolla. Ja ihan takimmaisena tuolla pilkottaa Brianna-sarja. Doreen on ensimmäisenä tässä. Sen jälkeen on se Adele, mitä äsken tankkasin. Ja Valerin. Siitäkin on monta paikalla. Kristine on punaisena ja valkoisena reippaasti. Tässä on huikea tää kupin rakenne. Ja sitten on Selmarkin tuoteosasto, jossa on glasieria ja majonia ja Morgan. Pientä vilausta näkee. Niitä oli tässä ylhäällä kanssa. Tää on se majonian olkaimeton ja sitten majonian topattu. Ja täältä sitten jatkuu. Pikkareitakin on. Erittäin monta mallia paikalla. Ja näissä kaikissa on omia yksityiskohtiansa ja asiat, vaikka tuossa on monet mustat, niin kaikissa mustissakin on jotain erilaisia. Ja nämä on sitten nyt niitä valkoisissa hengarissa olevat, niin tosta eteenpäin, niin mun poistotuotteita, että sieltä jos löytyy joku soppeli, niin kannattaa napata yhteys ja kurkata mihin
hintaa sen saa. Moni näistä on, on siellä Johanna luukuttaa -sivustolla hinnan kanssa ihan kuvattuna, niin näette sieltä, mutta voi myös aina laittaa viestiä. Näitä on vaan tää yksi kappale paikalla, eli että ei pääse koko ajan vaihtelemaan. Semmonen on tällä hetkellä valikoima, että reippaasti on vaihtoehtoja. Nämä hengarit, mä nostan tonne alas, nyt kun lähden liikkeelle. Sitten tarvittaessa nostan niitä esille sen mukaan, mitä asiakas toivoo. Mutta nyt mun pitää lähteä, koska sitä asiakas toivoo. Palataan, moi moi!